Tavoitteena meillä on vähentää betonin valmistuksesta aiheutuvia hiilidioksidipäästöjä 50%. Eli kova tavoite. Loikka-hanke mahdollistaa vähähiilisen betonin laajamittaisen käytön ja sitä kautta me vähennetään merkittävästi betonin aiheuttamia hiilidioksidipäästöjä ja oikeastaan koko rakentamisen hiilidioksidipäästöjä. Kun käytetään vähähiilistä betonia, niin betonin ominaisuudet muuttuu. Erityisesti betonin lujuuden kehitys ja osa säilyvyysominaisuuksista. Ja nämä on juuri niitä alueita, mitä me tässä Aalto-yliopiston hankkeessa tutkitaan. Ja periaatteessa voidaan tällä hetkellä mennä alle tämän 50% vertailutason päästöissä, mutta tästä aiheutuu sen verran paljon muutoksia sen betonin ominaisuuksiin, että se ei välttämättä ole kauhean helppoa käyttää sitten tämmöistä betonia. Ei me ehkä kovin kaukana olla, mutta kyllä meillä vielä työtä tässä riittää. Aalto-yliopiston lisäksi on 5 yritystä mukana ja Betoniteollisuus ry, Talonrakennusteollisuus ry ja Väylävirasto. Ja itse näen, että tässä kyllä puhutaan nyt ihan merkittävästä kehitysloikasta rakennusalalla ja kokonaisuutena tämä on kyllä erittäin tärkeässä roolissa pyrittäessä vähähiiliseen rakentamiseen.